Tuolla ei saa. Tää on se lähtikään. Tässä kuuluu, että lähtöhän tuolla aikaa, että älä mitään tasakkaan tonkeen ittees sinne. Lopulta lähdin muuten luikkaan. Mikä veneet tämä? No ei tämä Kuistuu veneen. Joo, mutta onpas kuvahan näköinen. No ei muuta kuin seulalla perässä. Mutta nuonen parempi. Niin. Tampeella on täällä. Ja siellä tulee vauhilla veneen. Mutta äkkipäätä, niin tuo mikä on tuossa eellä, niin tuommoisen veneen minä haluaisin. Ostetaan. Ostetaan. Millä? Tankki vielä alla. Niin. Kun mä oon aina semmonen suureellinen. No niitä pitää olla. Hyvä lähteä. Oli, kyllä kannattaa.